Siis tässä nyt mä keksin videoideoita, joten muuten jos teillä on ideoita, niin kommentoikaa vaan alas. Mä vaan tässä vain nyt keksin niitä ja joo. Tadaa, mä onnistuin. Vihdoin ja viimein mä sanoin siitä, kun mulla on joku idea. Ne. Joo. Nähdään. Siis nyt mä keksin jotain. Mä vastailen mun keksimiin kysymyksiin, jos te halusitte kysyä näitä, niin mä vastaan näihin, mutta joo. Mikä horoskooppi on mulla? Mikä se olikaan? Niin, vesimies. Joo, vesimies. Mun lempi väri tai värit. Turkoosi, sininen, liila, valkoinen ja pinkki. Joo. Montako sisarusta mulla on? Mulla on, jos koira lasketaan, niin 4. Jos sitä koiraa ei lasketa, niin 3. Sitten milloin runtour? Silloin kun mä ehin. Kärsivällisyystä hei. Mikä on mun lempikarkki? Tiktakit. Tai mentossit. Lempiruoka. Spagetti bolognese. Se on niin hyvä, söi sitä tänään. Mikä on inhokkiruoka? Varsinaisesti. Hernekkeitä. Moi kaikki, mä en nyt keksinyt mitään muuta tähän maireihin, joten mun pitää lopettaa tää nyt tähän. Mut nähdään ensi videossa. Moi!